Yhdessä meren ystävät. Tänään mä ajattelin, että voisin lukea teille ensimmäisen luvun kirjasta Hobitti, eli Sinne ja takaisin, jonka on kirjoittanut J.R.R. Tolkien. Monet teistä, tai ainakin suurin osa, luultavasti, toivottavasti, on ainakin kuullut tästä kirjasta. Oh, siinä lukee meikäläisen osoite. Siitä, kuinka eräs reppuli joutui seikkailuun ja yllätti itsensä sanomasta ja tekemästä ties mitä kerrassa.
kuuluisa Belladonna tukku, yksi vanhan tukin kolmesta huomattavasta tyttärestä. Vanha tukku oli ollut kukkulan juurella virtaavan virraksi kutsuin joen toisella puolella asuvien hobittien päämies. Usein väitettiin muiden sukujen piirissä, että kauan sitten joku tukien esi-isä olisi ottanut puolisokseen haltijan. Väite oli tietenkin vailla päätä tai häntää, mutta on totta, että tukeissa oli jotenkin visusti epäopittimaista. Joskus jotkut tukkalaanin jäsenet lähtivät seikkailuun. He hävisivät huomiota herättämättä ja sukupainoi asian villasella, mutta tosiasiaksi jää, että tukit eivät olleet yhtä kunniallista väkeä kuin reppulit, vaikka he olivat ilman muuta rikkaampia. Ei niin, että Belladonna tukilla olisi ollut mitään seikkailuja sen jälkeen, kun hänestä oli Bungo reppulin vaimo. Bungo, joka oli Bilbon isä, rakensi vaimolleen osittain hänen rahoillaan. Hienoimman hobitin kolon, mitä kukkulan yllä tai alla tai virran takana oli koskaan nähty. Ja siellä he asuivat päiviensä pään, mutta on silti todennäköistä, että heidän ainoa poikansa Bilbo, joka näytti aivan kunnollisen ja mutkattoman isänsä kopiolta ja käyttäytyi täysin hänen laillaan, oli sittenkin perinyt jotakin omituista tukien puolelta, jotakin, joka vain odotti tilaisuutta päästä esiin. Tilaisuutta ei tullut ennen kuin Bilbo oli täysikasvuinen siinä 50 ja asui isänsä rakentamassa kauniissa hobitin kolossa, jonka olen juuri tälle kuvaillut. Ei ennen kuin hän näytti tosiaan asettuneen peruuttamattomasti aloilleen. Jonkin merkillisen sattuman oikusta erään aamuna kauan. Sitten, kun maailma oli hiljaisempi, melua oli vähemmän ja vihreyttä oli enemmän ja hobittia oli vielä paljon ja heillä oli kaikkea yllin kyllin. Bilbo Reppuli seisoi ovensa edustalla aamiaisen jälkeen ja poltteli valtavaa puista piippua, joka ulottui melkein hänen karvaisiin varpaisiinsa saakka, jotka hän oli siististi kammannut, kun ohitse kulki Gandalf. Gandalf! Jos olisitte kuulleet neljäsosankaan siitä, minä olen kuullut kaikesta vain murto-osan, tietäisitte nyt varautua mitä merkillisimpään tarinaan. Tarinoita ja seikkailuja syntyy kuin sieniä sateella, missä ikinä hän liikkui. Hän ei ollut käynyt täällä kukkulalla päin moneen aikaan, itse asiassa ei sen jälkeen, kun vanha tukku oli kuollut ja hobitit olivat melkein muotaneet, miltä hän näytti. Hän oli ollut omilla asioillaan kukkulan takana ja virran tuolla puolen siitä asti, pieniä hobittipoikia ja hobittityttöjä. Bilbo, joka ei osannut epäillä mitään, näki vain vanhan miehen, jolla oli sauva. Miehellä oli suippasin nattu, pitkä harmaa kaapu, hopean värinen huivi, jonka päällä pitkä valkoinen parta ulottui vyötäisille saakka, sekä isot mustat saappaat. Hyvät huomenet, sanoi Bilbo, ja tarkoitti mitä sanoi. Aurinkopaistoja ruoho oli vierä, mutta Gandalf katsoi hänen tuoiden kulmakarvojensa alta, jotka olivat niin pitkät, että ne ulottuivat hatun lierin yli. Se oli puhelin, laitoi sen äänettömälle, ettei tule mitään viestiääniä. Mitä tarkoitatte? Hän kysyi. Toivotatteko minulle hyvää huomenta, vai tahdotteko sanoa, että huomenet ovat hyvät riippumatta siitä, mitä mieltä minä olen? Vaiko että teillä on hyvä olo näinä huomenina? Vai kenties, että huomenna sopii olla hyvä? Kaikkea samalla kertaa, sanoi Bilbo. Ja kaupan päälle huomen on hyvä piippulliseen polttamiseen ulkosalla. Jos teillä on piippu mukana, istukaa ja täyttäkää se massistani. Kiirettä ei ole, meillä on koko päivä edessä. Ja Bilbo istui penkille ovensa viereen, pani sääret ristiin ja puhalsi ilmoille upean harmaan savurenkaan, joka leijaili ilmaan rikkoutumatta ja purjehti kukkulaan yli. Oikein sama, sanoi Gandalf, mutta minulla ei ole aikaa puoltaa savurenkaita tänä aamuna. Minä etsin jotakuta mukaan seikkailuun, jota olen järjestämässä, eikä ketään tahdo löytyä. Ei varmaan nevin löydykään täältä meiltä päin. Me olemme yksinkertaista hiljaista väkeä, eivätkä seikkailut ole minua varten. Ikäviä ja epämukavia hankkeita, joista on vain häiriöitä. Hyvässä lykyssä myöhästyy päivälliseltä. En käsitä, mitä kukaan niissä näkee, sanoi herra Reppulin ja työnsi peukalon olkaimen alle ja puhalsi ilmoille uuden entistä isomman savurenkaan. Sitten hän otti
Hän istui nojaten sauvaansa ja tuijotti hobittia sanomatta mitään, kunnes Bilbo kiusaantui ja häntä alkoi jopa vähän suututtaa. Hyvä herra, hän sanoi viimein. Täällä ei tarvita mitään seikkailuja, kiitos vain. Voitte yrittää, jos kukkulani virran tuolla puolen onnistaisi. Hyvästi. Täällä hän tarkoitti, että keskustelu oli päättynyt. Sanotte, hyvä herra, ja hyvästi, mutta ette tarkoita hyvää, sanoi Gandalf. Tarkoitatte, että tahditte päästä minusta eroon ja että minun olisi parasta jatkaa matkaa. En toki, hyvä herra. Kuulkaa, minä en taida tietää teidän nimeänne. Kyllä vain, ja minä tiedän sinun nimesi, Bilbo Reppuri. Ja sinä tiedät minun nimeni, vaikka et muista, että se on minun nimeni. Minä olen Gandalf, ja Gandalf on yhtä kuin minä. Ajatel, että saan nähdä sen päivän, jolloin Ben-Ladonna tukinpoika Airi hätistelee minua oveltaan kuin mitäkin nappikauppiasta. Gandalf! Ai että Gandalf! Voi hyvänen aika! Et kai sinä ole se vaeltava velo, joka antoi vanhalle tukille taikakalvosin napit, jotka kiinnittyivät itsestään eivätkä eronneet ennen kuin käskystä. Et kai sinä ole se ihme mies, joka kertoi juhlissa uskomattomia tarinoita, loi käärmeistä ja hiisistä ja jättiläisistä ja prinsessoiden pelastamisesta ja leskenpojan hyvästä onnesta. Et kai se mies, joka osasi järjestää aivan erinomaisen upeita ilotulituksia. Ne minä muistan. Vanha tuktilaisi niitä aina keskikesän aatoksi. Ne olivat upeita. Ilmassa säkenöi suuria liljoja, leijonan kitoja ja kultasateita, jotka viipyivät tummenevalla taivaalla koko pitkän illan. Huomaatte jo, että herra Reppuli ei ollut aivan niin proosallinen kuin hän tahtoi itse uskoa, ja että hän piti kovasti kukista. Voi hyvänen aika, hän jatkoi. Et kai sinä ole se Gandalf, jonka ansiosta moni hiljainen tyttö ja poika katosi tietymättömiin lähdettyään hullujen seikkailujen perään. Mitä kaikkea? Puihin kiipeilyä, tapaamisia haltijoiden kanssa, jopa vesillä purjehtimista, aina kaukorannoille saakka. Niin, elämä oli aika vai? Tarkoitan, että sinä kyllä sait aikaa melkoista hämminkiä täällä meillä päin yhteen aikaan. Pyydän anteeksi, en tiennyt, että olet yhä hommissa. Kuinka en olisi, Melo sanoi, ja niin tai näin on mukava huomata, että et ole unohtanut minua kokonaan. Vaikuttaa siltä, että muistat hyvällä ilotulituksiani, jos et muuta, ja se antaa toivoa. Isoisäsi tukin, ja Belladonna reissun tähden minä todellakin annan sinulle sen, mitä pyydät. Pyydän anteeksi, en ole pyytänyt mitään. Oletpas jo kahdesti. Olet pyytänyt anteeksi, minä annan. Itse asiassa menen niin pitkälle, että lähetän sinut tälle seikkailulle. Se huvittaa minua ja sinulle se tekee hyvää. Ja hyötyäkin sinulle siitä on jos koskaan toivottu. Vain, että minä en tahdo mitään seikkailuja. Kiitos, ei tänään. Hyvästi. Mutta tule teille. Milloin vain sinulle sopii, vaikka huomenna. Tule huomenna. Näkemiin. Tämän sanottuaan hobitti kääntyi ja kiiruutissaan pyöreästä vihreästä ovestaan. Ja sulki sen niin nopeasti kuin kehtasi. Velot ovat sentään veloja. Minkä ihmeen takia minä pyysin hänet teelle? Hän sanoi itsekseen mennessään ruokakomeroon. Hän oli vastikään syönyt aamiaista, mutta arveli, ettei kakkupala tai kaksi. Ja jotakin juotavaa sen päälle olisi vaihteeksi mukavan säikäännyksen jälkeen. Samaan aikaan seisoi Gandalf yhä oven edessä ja nauroi hartaasti, mutta hiljaa. Hetken kuluttua astui askelen. Raapusti sauvansa terävällä kärjellä kummallisen merkin hobitin kauniiseen vihreään ulko-oveen. Hän lähti kävelemään pois juuri samoihin aikoihin, kuin Bilbo lopetteli toista kakkupalaa tuumien mielessään, että oli onnistunut välttämään hyvin kaikki seikkailut. Seuraavana päivänä Bilbo oli melkein unohtanut Gandalfin. Hänen muistinsa ei ollut niitä parhaita, ja hän joutui aina kirjoittamaan kaiken seinällä olevaan tauluun. Tähän tapaan Gandalf tee keskiviikko. Hän oli ollut edellisenä päivänä niin kiihtynyt, ettei ollut muistanut kirjoittaa tauluun mitään. Juuri ennen tee-aikaa soiden rämisi ulko-oven kello, ja silloin hän muisti. Hän ryntäsi panemaan pannun tulelle, kattoi pöytään toisen kupin ja lautasen, lisäsi pari ylimääräistä kakkupalaa ja juoksi ovelle. Hän oli aikeissa sanoa, anteeksi, että jouduit odottamaan, mutta sitten näki, ettei tulija ollut ollenkaan Gandalf. Ovella seisoi kääpiö, jonka
tiukka sininen parta oli työnnetty kultaisen vyön alle, ja jonka kirkkaat silmät loistivat tumman vihreän uppulakin reunan alta. Heti pilpon avattua oven kääpi ja tunkeutuu sisään kuin odotettu vierasta. Hän ripusti upullisen viittansa lähimpään naulaan ja sanoi kumartain syvään: "Dvalin palveluksessanne." "Pilpo Reppu oli teidän palveluksessanne," sanoi hobitti, joka oli niin hämmästynyt, ettei osannut juuri nyt kysyä mitään. Kun seurannut hiljaisuus oli muuttunut kiusalliseksi, hän lisäsi: "Minä olin juuri aikeissa juoda teetä. Tule sisääni juo kanssani." Eikä hän ilmaisi asian kankeasti, mutta sävy oli ehdottomasti ystävällinen. "Mitä itse tekisitte, jos ovestanne tunkeutuisi sisään kussumaton kääpiö ja ripustaisi viittansa eteisen naulaan ilman selityksen sanaa?" Eivät olleet istuneet pöydässä kauaakaan itse asiassa, ja olivat tuskin ehtineet kolmanteen kakkupalaan, kun ovikelloa soitettiin taas, ja entistä rivakammin. "Anteeksi, menen avaamaan," sanoi hobitti ja meni. "No, vihdoin olet täällä," hän aikoi sanoa Gandalfille tällä kertaa. Mutta tulija ei ollut Gandalf. Velon sijaan ovella seisoi kääpiö, joka näytti hyvin vanhalta. Hänellä oli valkoinen parta ja kirkkaan punainen nuppulakki. Hänkin ankesi sisään heti, kun ovi oli auki, ikään kuin hänet olisi kutsuttu. "Heitä on siis alkanut tulla," hän sanoi huomatessaan Dualinin viitan, joka roikkui naulasta. Hän ripusti oman punaisen viittansa sen viereen, painoi käden rinnalle ja sanoi: "Balin palveluksessanne." "Kiitos," sanoi Bilbo henkeä haukkuen. Vastaus ei ollut etiketin mukainen, mutta "heitä on siis alkanut tulla" oli järkyttänyt hänet perin juurin. Hän piti vieraista, mutta mieluiten hän tunsi vieraat etukäteen ja jos mahdollista, kutsui heidät itse. Hänen päänsä pälkähti kauhea ajatus, että kakku saattaisi loppua kesken, ja silloin hänen. Hänen oli isäntä ja tiesi velvollisuutensa, ja piti niistä kiinni millä elinalla hyvänsä. Hänen itsensä olisi ehkä jäätävä ilman. "Tulkaa sisään, te on katettu," hän sai sanotuksi vedettyään ensin pitkään henkeä. "Ottaisin mieluummin olutta, jos se on teille sama, hyvä herra," sanoi valkopartainen Balin. "Mutta kakku käy hyvin. Onko siemenkakkua?" "Vaikka kuinka," kuuli Bilbo vastaavansa omaksi hämmästyksekseen. Saman hämmästyksen vallassa hän seurasi omaa kiiruutamistaan kellariin täyttämään oluttuoppia ja sitten ruokakomeroon noutamaan kahta kaunista siemenkakkua, jotka hän oli leiponut samana iltapäivänä illallisen jälkeistä napostelua varten. Kun hän palasi, Balin ja Dualin juttelivat kuin vanhat ystävät itse asiassa ja olivat veljeksiä. Bilbo pamautti oluen ja kakun pöytään heidän eteensä, kun ovikello soitti remisi kerran ja sitten toisen. "Nyt se on Gandalf," hän ajatteli kiiruuttaessaan lähettäen käytävää myöten ovelle. Mutta ei. Sieltä tuli kaksi kääpiötä lisää. Molemmilla oli sininen huppulakki, hopeinen vyö ja kellertävä parta. Ja kummankin alalla oli työkalupussi ja lapio. He päätivät sisään heti, kun ovi oli auki, eikä Bilbo hämmästynyt juuri lainkaan. "Miten voin palvella teitä, hyvät kääpiöt?" hän kysyi. "Kilipalveluksessanne," sanoi toinen. "Ynnä Fili," hissasi toinen ja kumpaidinkin tempaislakin päästä ja kumarsi. "Teidän ja sukunne palveluksessa," vastasi Bilbo, joka tällä kertaa jo muisti hyvät tavat. "Dvalin ja Balin ovat näemme jo täällä," sanoi Kili. "Liitytään sakkiin." "Sakkiin," ajatteli herra Reppuli. "En pidä sanan kaiusta. Täytyy istua hetki ja koota ajatukset ja hulauttaa jotain kurkkuun." Hän oli vasta ennyt siemaista tuopista kerran. Hän seisoi nurkassa, kun taas kääpiöt istuivat pöydän ääressä ja puhuivat kaivoksista ja kullasta ja kaanauksista hiisien kanssa ja loi käärmeinen rosvoretkistä ynnä kaikenlaisista muista asioista, joita hän ei ymmärtänyt eikä halunnutkaan ymmärtää, koska ne kuulostivat liikaa seikkailuilta. Kun hänen ovikellonsa jälleen soi ding, dong, bling, plong, ikään kuin joku tuuma opitti viikari olisi yrittänyt kiskoa kellon nyöriä irti. "Ovella on joku," Bilbo sanoi räpytellen silmiään. "Monta jokua," äänestä päätellen 4, Fila sanoi. "Sitä paitsi me näimme heidät kaukana jäljessämme." Hobitti Ressu istuutui eteisen penkille ja painoi pään käsiin ja mietti, mitä oli tapahtunut ja mitä vielä tapahtuisi ja jäisikö koko joukko illalliselle. Ovikello soi entistä rämäkämmin ja hän sai juosta ovelle. Tulijoita ei kuitenkaan ollut 4, heitä oli 5. Seuraan oli liittynyt vielä yksi sillä aikaa, kun hän ihmetteli eteisessä. Tuskin hän oli käynyt.
Hyppäsi
jaloilleen ja he kokosivat lautaset korkeiksi pinoiksi. Odottamatta tarjottimia he suuntasivat saman tien keittiön kummassakin kädessään huohiva lautaspino, jonka päällä keikkui pullo, ja hobbit juoksi heidän perässään melkein vikisten säikäydyksestä. Varokaa, hyvät kääpiöt, ja älkää nyt, kyllä minä selviän tästä yksinkin. Mutta kääpiöt eivät ole moksiskaan, vaan alkoivat laulaa. Lasit, lautaset, rikki, ne roskiin saa viedä. Veitset ja haarukat väänelkää. Sitä ei Bilbo Reppoli siellä. Siedä pullotkin murskaksi iskekää. Repikää lihmää, tallokaa rasvaa. Kaatakaa maitoa lattialle. Matolle antakaa luukasan kasvaa. Viiniä roiskikaa kaikkialle. Mättäkää ruukut kieuvaan pataan. Surkkaa niitä petkeleellä. Jos jokin ei murene siruun sataan, siitä eteisen seinään voi mätkäytellä. Sitä ei Bilbo Reppoli siedä. Siis varoin lautasta pois pitää viedä. No niin, jatketaanpa. Jos te ihmettelette, miksi tää valaistus vaihtui vähän ja miksi mulla on eri uppari, niin se on siksi, että tää video on kuvattu kahdessa eri pätkässä. Kuvasin ton aiemman pätkän eilen ja nyt me jatketaan tätä lukemista. Eli jatketaanpa vaan ilman turhia videoita. Eivätkä tietenkään tehneet mitään sinne päinkään, vaan kaikki pestiin ja pantiin paikoilleen.
tosissansa. Kävi koina harjun hongikossa ja tuuli ujelsi yössä, jossa tulen punahooti, lieskat leimusi kooti, puut säikyivät soituin aarniossa. Soi laaksossa moikana kellojen ja ihmiset katsoivat kalveten ja nyt likeltä ihan loi käärmeen vian. Se kylän torit sorti ja talot sen. Vuori sauhusi mustana alla kuun tylyn ja kääpiöt kuulivat tuomion jylyn. He luoliin pakenivat, vaan heidät tuosivat. Loi käärmeen lieskat alla kuun tylyn. Yli sumuisten julmien vuorien, syvyyksiin ikiluolien pimeiden, käy meidän tiemme ja varmasti viemme pois harppumme, kultamme hallusta sen. Heidän laulaessaan opitissa liikaati rakkaus esineisiin, jotka olivat käsien, taidon tai taian tekoa ja kauniita. Se oli rajuja omaansa vartioiva rakkaus, halu, joka paloi kääpiöiden sydämessä. Silloin hänessä ailaati jotakin tukilaista. Ja hänen teki mieleen näkemään suuria vuoria ja kuulemaan mäntyjen ja vesiputousten huminaa ja tutkimaan luolia ja puristamaan kädessä miekkaa kävelykävin sijaan. Hän katsoi ulos ikkunasta. Tähdet loistivat tummalla taivaalla puinen latvan yllä. Hän ajatteli kääpiöiden jalokiviä, jotka kimaltelevat pimeässä luolissa. Äkkiä leimaati metsässä virran takana liekki. Joku varmaan sytytti nuotion. Ja hän ajatteli rosvaavia loikäärmeitä, ja että sellainen saattaisi tulla hänen hiljaiselle kukkulalleen ja sytyttää sen tuleen. Hän värähti, ja yksi kaksi hän oli jälleen pelkkä Alismäen repunpään herra Reppuli. Hän nousi vavisten seisomaan. Hän aikoi lähteä hakemaan lamppua, tai ehkä hän aikoi teeskennellä, että hän lähtisi hakemaan lamppua, mutta meniskin kellariin olotynnyreiden taakse pillon odottamaan, että viimeinenkin kääpi oli lähtenyt talosta. Äkkiä hän käsitti, että laulu ja soitto olivat loppuneet ja että kaikki katsoivat hänen silmät pimeässä kiiluen. Minne olette menossa? Kysyi torin äänellä, josta saattoi päätellä, että hän arvasi sekä sen, että opitti olemassa hakemaan lamppua, että sen, että hän ei ollut. Jos menisin hakemaan valoa, sanoi Bilbo hiukan anteeksi pyytävästi. Meitä miellyttää pimeää, sanoivat kääpiöt. Pimeässä pimeät tuumat puidaan. Aamunkoitto on vielä monta tuntia. Niin aivan, sanoi Bilbo ja istuutui kiireimmiten. Hän ei osunut jakkaraan, vaan istaati verkkosuojaksen päälle ja kaatoi hiiliangon ja tuhkalapion niin, että kolina kävi. Shh, sanoi Gandalf. Annetaan Thorinin puhua. Ja näin aloitti Thorin. Gandalf, kääpiöt, herra Reppuli. Me olemme kokoontuneet yhteen ystävän ja salaliittolaisen luo tämän erinomaisen ja uskaliaan hobitin kotiin. Älköön hänen varpaansa ikinä kaljuuntuko. Kiitetty olkoon hänen oluensa ja viininsä. Thorin vaikeni vetääkseen henkeä ja antaakseen hobitille tilaisuuden lausua kiitoksen sanoja, mutta onnettomalta Bilbo Reppurelta olivat kohteliaisuudet menneet ohi korvien, ja hän aukoi suutaan vastustaakseen sellaisia ilmauksia kuin uskalias, hän mikä pahempaa, salaliittolainen, joskaan suusta ei tullut ääntä, koska oli niin poissa raiteiltaan. Niin Thorin jatkoi. Olemme kokoontuneet keskustelemaan suunnitelmista, menetelmistä, menettelytavoista, tarkoitusperistä ja keinoista. Ennen kuin sarrastaan, me aloitamme pitkän matkamme, matkan, jolta jotkut meistä, tai kenties kaikki, lukuun ottamatta ystäväämme ja neuvonantajaamme, tietäväistä veloamme Gandalfia, voivat jäädä palaamatta. Tämä on juhlallinen hetki. Tarkoituksemme on, niin oletan kaikkien tiedossa, arvon herra Reppulille ja kuka ties joillekin nuorille kääpiöille. Tässä yhteydessä voin en mainita ainakin Kilin ja Filin. Lienee kuitenkin tarpeen selvittää hiukan tarkemmin tilannetta, jossa tässä nimenomaisella hetkellä olemme. Sellainen oli Thorinin tyyli. Hän oli tärkeä kääpiö. Jos hänen olisi sallittu, hän olisi varmaan jatkanut tähän tapaan hengästyksiin asti sanomatta mitään, mitä kaikki eivät olisi jo tienneet. Mutta hänet keskeytettiin kylmästi. Bilbo ressu ei kestänyt enää. Kuullessaan sanat voivat jäädä palaamatta. Hän tunsi, että huuto teki tuloa hänen sisällään ja purkautui sitten ilmoille kuin veturin viellystunnelin päästä. Tunnelista päästyä. Kääpiöt ponkaisivat pystyyn ja pöytä kaatui. Gandalf iski sinisen liekin taikasaumansa kärkeen. Läsen valossa voitiin nähdä onneton hobitti polvillaan takan edusmatolla vapisemassa kuin mikäkin yhtälö. Sitten hän heittäytyi pitkälle lattialle ja huusi kerran toisensa perään. Salama löi, salama löi. Eivätkä saaneet hänestä muuta irti pitkään aikaan.
jos ovessa ei olisi merkkiä, olisin ollut varma, että olemme tulleet väärään taloon. Kun tartuin matilla huohottavaan ihtyttävän pikkuukkeliin, minulla oli omat epäilykseni. Minusta on enemmän kauppia kuin voron näköinen. Silloin herra Reppuli väänsi oven kaavaa ja astui sisään. Tukin puoli oli voittanut. Hänestä tuntui äkkiä, että hän voisi tulla. Toimien ilman vuodetta ja aamiaista, kun hän häntä pidettäisiin uhriana. Mitä tulee sanoi matolla ykkyvään pikkuukkeliin, saivat hänet todenteolla todentotta uhristumaan. Monesti jälkeenpäin katui Reppuli puolihäärissä sitä, mitä hän silloin meni tekemään, ja hän sanoi itselleen: Bilbo, sinä olit hölmö, sinä lapsit siihen soppaan omin jaloin. Suokaa anteeksi, hän sanoi, jos on käynyt niin, että olen kuullut sellaista, mikä ei ollut minulle tarkoitettu. En teeskentele ymmärtäväni, mistä on kysymys, tai mitä puheenvuorosta tarkoittaa, mutta kuulostaa siltä. Tätä hän itse kutsui arvokkuuden säilyttämiseksi, että teidän miestäni minä en kelpaa mihinkään. Minäpä näytän teille. Minun ovessani ei ole mitään merkkejä. Se on maalattu viikko sitten, ja olen varma, että olette erehtyneet talosta. Kun näin ovellaan teidän hassut naamanne, minulla oli heti omat epäilykseni, mutta olkoon kuin talo olisi oikea. Sanokaa, mitä on tehtävä, niin minä yritän, vaikka minun olisi käveltävä täältä idän ääreen ja taisteltava viimeisessä erämaassa hirmukäärmeitä vastaan. Minulla oli iso setä nimeltä Härkäräkkä ja oli toki, mutta siitä on aikaa, Kloin sanoi. Minä puhuin nyt teistä ja ovessani on kuin onkin merkki, vakiomerkki, joka ainakin ennen oli yleinen. Voro etsii kunnon työtä, jännitys ja kootuollinen palkio edellytyksenä, niin se yleensä luetaan. Voro on mahdollista korvata sanoilla ammattitaitoinen aarteen metsästäjä. Toiset lukevat sen niin. Meille se on se ja sama. Gandalf kertoi, että näillä kolmilla olisi sellainen mies tarjolla, ja että hän oli sopinut tapaamisesta keskiviikkona teeaikaan. Totta kai ovessa on merkki, Gandalf sanoi. Minä panin sen siihen itse. Minulla oli siihen hyvät syyt. Te pyysitte minua etsimään 14 miehen retkikuntaan, ja minä valitsin herra Reppulin. Jos joku sanoi, että valitsin väärän miehen tai väärän talon, niin te voitte kaikissa rauhassa lähteä 13 pekkaan ja vetää päälle niin paljon huonoa onnea kuin mieli tekee, tai vaikka painua takaisin louhimaan hiiltä. Hän mulkaisi Gloinin niin ankarasti, että kääpiökky yristyi takaisin tuoliinsa, ja kun Bilbo yritti avata suunsa kysyäkseen jotakin, Gandalf kääntyi häneen päin ja kurtisti kulmia niin, että kulmakarvat syöttivät, ja Bilbo sulki sukkelaasti suunsa. No niin, sanoi Gandalf, niin sitä pitää, eipä se enää riidellä. Minä olen valinnut herra Reppulin, ja sen luulisi riittävän teille kaikille. Jos minä sanon, että hän on voro, niin hän on voro, tai hänestä tulee sellainen, kun aika koittaa. Hänessä on paljon enemmän ainesta kuin osaatte arvatakaan, ja yhtä ja toista sellaista, mistä hänelle itselleenkään ei ole aavistusta. Voi olla, että te jonakin päivänä vielä kiitätte minua, jos saatte elää. No niin, Bilbo poikaseni, hän lampu, niin valaistaan vähän asiaa. Bilbo toi ison lampun, jossa oli punainen varjostin, ja sen valossa Gandalf levitti pöydälle kartan tapaisen pergamentin palan. Tämän on laatinut sinun isoisäsi Thorin. Hän sanoi vastauksena kääpiöiden kiituneisiin kysymyksiin. Se on vuoren kartta. Minä en käsitä, mitä apua tästä voi meille olla, sanoi Thorin pettyneen vilkaistuaan piirrosta. Minä muistan kyllä tarpeeksi hyvin vuoren ja sitä ympäröivät maat. Ja minä tiedän, missä synkmetsä on, samoin kuin kulottunut nummi, jossa suuret loikäärmeet sikisivät. Upsista. Vuoreen on punaisella merkitty loikäärme, mutta sen löydämme helposti ilmankin, jos pääsemme niin pitkälle, sanoi Balin. Yhtä kohtaa te ette huomanneet, se on salainen sisäänkäynti. Näettekö yksinäisen riimun vuoren länsipuolella ja nämä riimut ja käden, joka osoittaa sitä? Siitä alkaa salakäytävä alasaleihin. Jos katsotte tämän kirjan alussa olevaa karttaa, niin näette mainitut riimut. Käytävä on joskus voinut olla salainen, mutta mistä tiedämme, että se on salainen yö, kysyi Thorin. Vanha Smaug on asunut vuorissa niin kauan, että sillä on ollut aikaa saada selville kaikki tietämisen arvoinen noista luolista. Se on mahdollista, mutta loikäärme ei ole voinut käyttää sitä moneen vuoteen. Miksi ei? Koska se on liian ahdas. Ovi 2,5 kyynärää ja 3 voi käydä rinnan, sanovat riimut, eikä Smaug mahdu sen kokoiseen koluun.
eteisessään roikkui isolla etienoita esittävä kartta, johon oli punaisella musteella merkitty hänen rakkaimmat kävelyreittinsä. Miten mukavan ison oven voi pitää pilluskeltäkään, jos jätetään loikäärme sikseen, hän kysyi. Teidän täytyy muistaa, että hän oli vain pikkuinen hobitti. Siihen on monia keinoja, vastasi Gandalf, mutta me emme voi tietää, miten tämä on kätketty menemättä katsomaan. Kartasta voisi päätellä, että käytävän suulla on suljettu ovi, joka sulautuu täydellisesti vuoren kylkeen. Se on kävijöiden yleinen menetelmä. Onko käsitykseni oikea? On, sanoi Thorin. Sitä paitsi, sanoi Gandalf, unohdin mainita, että kartan mukaan kuului avain, pieni ja merkillinen. Se on tässä, hän sanoi ja ojensi Thorinille opeasta tehdyn avaimen, jossa oli pitkä varsi ja monimutkainen loveus. Pidä se hyvin tallessa. Kyllä totisesti pidän, Thorin sanoi. Hän ripusti avaimen Owen ketjuun, joka oli hänen kaulassaan nutun alla. Nyt rupeaa toivo pilkottamaan. Tämä tieto on oleellinen. Tähän asti meillä ei ole ollut selvää käsitystä, mitä pitäisi tehdä. Aikomus oli kulkea itää kohti niin huomaamatta ja varovasti kuin mahdollista, aina Pitkäjärvelle saakka, jonka jälkeen olisi odotettavissa vaikeuksia. Jo paljon ennen sitä, mikäli minä tiedän mitään itään vievistä teistä, keskeytti Gandalf. Sieltä voisimme jatkaa vaikka luolaan virran yläjuoksulle, jatkoi Thorin kiinnittämättä huomiota hänen sanoihinsa. Laakson raunioille, se on vanha kaupunkivuoren varjossa, mutta pääportti ei houkutellut meistä ketään. Portti on paksussa kallioista vuoren eteläpuolella, ja joki virtaa siitä usein, ja siitä kulkee myös loikäärme, sitä paitsi turhan usein, ellei ole muuttanut tapojaan. Pääportille ei ole asiaa, velosnoi, ellei mukana ole maatavaa soturia, suorastaan uhruaa. Minä yritin löytää sellaisen, mutta sotureilla on täysty osoitia keskenään kaukaisilla mailla. Näille seudun ovat uroita harvassa, elleivät kerrassaan loppuneet. Miekat ovat täällä päin enimmäkseen tylsiä, kirveitä käytetään puiden kaatamiseen, kilpiä keitoina tai tarjoilla astian kansia. Loikäärmeet ovat sopivan kaukana, ja sen tähden niihin uskotaan vain puoliksi. Niihin minä tyydyin miekkaaseen voroon. Päätöstä vahvisti se, että muistin sivuoven olemassaolon. Tässä on siis pikkuinen ystävämme Bilbo Reppuli, meidän voromme valittu ja valikoitu. Ryhtykäämme suunnitelmien tekoon. Hyvä on, sanoi Thorin, eikäpä tämä asiansa osaava voro esittää meille ajatuksia ja ehdotuksia. Hän kääntyi muka kohteliaasti Bilboon päin. Aluksi tahtoisin tietää vähän enemmän, Bilbo sanoi vähän hämmentyneenä ja poissa tolaltaan, mutta edelleen täynnä tukin puhutia ja valmiina jatkamaan. Siis kullasta ja loikäärmeestä ja koko jutusta, ja miten kulta johtui sinne ja kenen se on, ja niin edelleen. No mutta, Thorin sanoi, teillähän on karttanenne edessä, ettekö te kuullut lauluamme? Tässä on puhuttu samasta asiasta tuntikausia. Vaikka niin, mutta minä tahdon täyden selvyyden, Bilbo intti virallisella äänellä. Jotain yleensä käytti puhuessaan henkilöille, jotka tahtoivat lainata häntä rahaa. Ja yritti parhaan kykynsä mukaan vaikuttaa viisalta ja harkitsevalta ja ammattimaiselta ja täyttää Gandalfin suosituksen mitat. Ja tahtoisin myös tietää, mitkä ovat vaarat, mitä kuluja tulee, paljonko aikaa menee, sekä minkälainen on palkkio ja niin edespäin. Millään tarkoitti, mitä minä siis syödyn ja tulenko takaisin hengissä. Minä selitän, sanoi Thorin. Kauan sitten isoisäni Thorin. Kaukaisesta Pohjolasta, ja kääpiöt muuttivat kaikki ne rikkauksineen ja työkaluineen takaisin tähän vuoreen, joka kartassa näkyy. Kaukainen esi-isäni Thrain vanha oli aikoinaan löytänyt sen, mutta nyt kääpiöt louhivat ja kaivoivat ja laativat suuremmat salit ja isommat työpajat. Ja minä luulen, että he samalla löysivät melko lailla kultaa ja runsaasti jalokivia. He siis rikastuivat, heidän maineensa levisi laajalle, ja minun isoisäni hallitsi jälleen vuoren alaisena kuninkaan. Häntä kohtelevat kunnioittain myös kuolevaiset ihmiset, joita asui etelässä, joita levittäytyi hitaasti vuolesta vertaan ylös aina vuoren varjoon saakka. He rakensivat sinne laakson iloisen kaupungin siihen aikaan. Kuninkailla oli tapan lähettää hakemaan meiltä seppiä ja maksaa runsaat palkkiot taitamattomillekin. Isät pyysivät, että ottaisi meidän poikiaan oppiin ja maksoivat avokatisesti etenkin ruokapalkkaa. Kääpiöt kun eivät itse jaksaneet sitä kasvattaa tai etsiskellä. Kaiken kaikkiaan ne olivat hyviä aikoja, ja köyhimmälläkin oli rahaa tuulettavaksi ja lainattavaksi, ja oli yllin kyllin aikaa tehdä kauniita esineitä ihan huvin vuoksi, puhumattakaan
ihmeellisistä taikaleluista, jollaisia ei enää tähän maailman aikaan missään tapaa. Niihin täyttyivät isoisäni salit sotisovista ja jalokivistä ja koruesineistä ja maljoista, ja Laakson lelumarkkinat olivat koko Pohjolan ihme. Rikkaus se epäilemättä toi loikäärmeen paikalle. Loikäärmeet rosvoivat kultaa ja hopeaa, kuten tiedätte, ihmisiltä ja altioilta ja kääpiöiltä, mistä ikinä aarteita löytävät, ne vartioivat saalistaan koko elämänsä, ja ne elävät käytännöllisesti katsoen ikuisesti, ellei niitä tapeta, osaamatta nauttia ensimmäisestäkään vaskisuomuksesta. Ne eivät juuri erota hyvää työtä huonosta, vaikka niillä kyllä yleensä on hyvää jokuloisenkin hetken markkina-arvosta. Eivätkä ne osaa valmistaa mitään itse, eivät edes korjata repsuttavaa suomaa. Noihin aikoihin pohjoisessa oli paljon loikäärmeitä ja kulta lienee ollut käymässä harvinaiseksi. Kääpiöistä ne, jotka eivät saaneet surmaansa, pakenevat etelään ja loikäärmeiden tuottama tihu ja tuho ja yleinen hävitys paini painimistaan. Siellä, eli silloin yksi erityisen ahne, vahva ja ilkeä käärme nimeltä Smaug. Eräänä päivänä se nousi siivilleen ja lensi etelään. Ensiksi me kuulimme kuin pyörämyrskyn äänen pohjoisesta ja vuorenmännyt titisivät ja katkeilivat tuulessa. Jotkut kääpiöt, jotka sattuivat olemaan ulkosalla. Onnekseni olin yksi heistä. Minä olin siihen aikaan seikkailunhaluinen ja reipas kääpion kloppi ja aina omilla teilläni, mikä pelasti henkeni tuona päivänä. Me siis näimme hyvän matkan päästä, kuinka loikäärme laskeutui vuorellemme. Tuli suihkun keskellä. Sitten se vyöryi rinnettä alas ja sen päästyä metsään syttyivät puut tuleen. Silloin soivat jo kaikki kellot Laaksossa, jos turit astuivat aseisiin. Kääpiöt purkautuivat ulos suuresta portista, mutta loikäärme odotti heitä. Yksikään ei päässyt pakoon tuona päivänä. Joesta nousi sankka uhru ja Laakson ylle laskeutui sumu, ja sumun turvin loikäärme tuli kaupunkiin ja surmasi suurimman osan sotureista. Tämä on se tavallinen tarina, joka oli valitettavan yleinen siihen aikaan. Sitten Smaug meni takaisin ja ryömi sisään pääportista ja penkoi kaikki salit, väylät, käytävät, tunnelit, kellarit, kammiot ja kulkutiet. Sen jälkeen ei vuoren sisään jäänyt eloon yhtäkään kääpiötä, ja loikäärme otti kaikki rikkaudet itselleen. Varmaan se on kasannut kaiken isoksi keoksi syvälle vuoren uumeniin, sillä se on loikäärmeiden tapa käyttää kikoa vuoteenaan. Myöhemmin sillä oli tapan ryömiä ulos suurista portista ja saapua Laaksoon öiseen aikaan ja raata sieltä mukanaan ihmisiä, etenkin nuoria neitoja syödeksensä ne, ja tätä jatkui, kunnes Laakso lakkasi olemasta eikä sinne jäänyt ketään, koska ihmiset olivat joko kuolleet tai läätäneet pois. En osaa varmasti sanoa, mitä siellä nykyään tapahtuu, mutta en usko, että kukaan asuu Pitkäjärven vastarantaa lämpänä vuorta. Ne muutamat meistä, jotka olimme ulkona matkan päässä, piileksimme ja itkimme ja kirosimme Smaugia, ja yllättäen joukkoomme liittyivät partakärryten isäni ja isoisäni. Heidän muotonsa oli synkkä ja he puhuivat vain vähän. Kun kysyin, miten he olivat päässeet pakoon, he käskivät minun pitää suun kiinni ja sanoivat, että aikanaan saisin kyllä tietää. Sen jälkeen lähdimme pois ja jouduimme ansaitsemaan elantomme, miten kykenimme, kulkeessamme pitkin ja poikin maita ja välistä vajosimme niin alas, että teimme karkeissemän töitä, jopa lohimme hiiltä. Mutta koskaan emme ole unohtaneet aaretta, joka meiltä varastettiin, ja jopa nyt, kun minun on myönnettävä, että meillä on yhtä ja toista syrjään pantuna, emmekä ole enää varattomia. Tässä kohden torin silittikaulassa on roikkuva kultaketju. Meillä on yhä aikomuksenamme saada aaret takaisin ja kostaa Smaugille, jos vain ikinä voimme. Olen usein ihmetellyt isäni ja isoisäni pakoa. Nyt käsitän, että he ovat käyttäneet sivuovea, josta kukaan muu ei tiennyt mitään. Nähtävästi olivat laatineet alueesta kartan, ja minä taatoisin tietää, miten Gandalf on hankkinut sen käsiinsä, ja miksi se ei ole minulla, joka olen laillinen perijä. Minä en hankkinut sitä käsiini, se annettiin minulle, velho sanoi. Sinun isäsi Thoror, mitenköhän toi oikeasti pitää sanoa, sinun isoisäsi Thoror, sai surmansa Azoghiden kädestä Morjan kaivoksissa, kuten muistat. Kirjoittu olkoon Azoghin nimi, niin sai, Thorin sanoi. Ja isäsi Thrain lähti teilleen huhtikuun 21. päivänä, josta tuli kuluneeksi tasan 100 vuotta viime torstaina, etkä sinä ole nähnyt häntä sen päivän jälkeen. Totta on, Thorin sanoi. No, isäsi antoi tämän minulle annettavaksi sinulle, ja minä olen valinnut hetken.
jäsen ei maininnut kaiken kaikkiaan, niin minä ansaitsen omasta mielestäni kiitokset. Tässä se nyt on. Hän sanoi ja ojensi kartan Thorinille. Minä en ymmärrä, Thorin sanoi. Ja Bilbon teki mieli sanoa samaa. Selitys ei tuntunut selittävän mitään. Sinun isoisäsi antoi kartan pojalleen tallessa pidettäväksi hänen astumistaan Morjan kaivoksiin. Ja sanoi Gandalf hitaasti ja synkeästi. Isoisäsi kuoltua. Isäsi lähti koettamaan onneaan kartan avulla. He joutui toinen toistaan ikävimpiin seikkailuihin, pääsemättä silti lähellekään vuorta. Minä löysin hänet noidan tyrmästä, jossa hän virui vankina. Mitä ihmettä sinä siellä teit? Kysyi Thorin, jota puistatti ja kaikki muutkin kääpiöt kavaativat. Ei sillä väliä. Olen tapani mukaan ottamassa asioista selvää. Ja sepä olikin ilkeää ja vaarallista työtä. Vältä piti, ettei itse Gandalf jäänyt loukkuun. Minä yritin pelastaa isäsi, mutta se oli liian myöhäistä. Hänen järkensä oli sumennut, hänen aivoituksensa harailivat, eikä hänen päässään ollut juuri mitään kartan ja avaimen lisäksi. Me olemme aikaa sitten kostaneet Morjan hiisille, sanoi Thorin. On aika ryhtyä miettimään, mitä tehdä noidalle. Älä ole hullu, sen vihollisen maati ylittää roimasti maailman kaikkien kääpiöiden yhteisvoiman, vaikka joku saisi heidät kokoon maailman neljältä kulmalta. Isäsi ei toivonut muuta kuin, että hänen poikansa lukisi karttaa ja käyttäisi avainta. Loikäärmeessä ja vuoressa on meille tehtävää enemmän kuin kyllillä. Kuulkaa, sanoi Bilbo ja vaikossa ääneen. Kuulkaa mitä, he kysyivät kaikki ja kääntyivät häneen päin. Hän meni niin sekaisin, että vastasi. Kuulkaa mitä minulla on sanottavana. Mitä, he kysyivät. Minusta näyttää siltä, että teidän kannattaisi matkata itään ja katsoa miltä siellä näyttää. Kun siellä on se sivuovi ja kaikki, ja joskus kai loikäärmeetkin nukkuvat. Jos kykätte kuistella tarpeeksi kauan, veikkaan, että keksit lopulta jotain. Ja emmekö me teistäkin ole jotain puhuneet tarpeeksi yhden illan osalle, jos ymmärrätte mitä tarkoitan. Kuinka olisi, jos menisitte nyt yöpuulle ja lähtisitte matkaan virkkuina aamuvaraisella? Minä tarjoan hyvän aamiaisen. Tarkoitte kai, että me lähtisimme, Thorin korjasi. Ettekö te ole voro, eikö kuistella kököttäminen ole teidän työtänne, jos jätetään puhumatta siitä, kuka ovesta menee sisään. Mutta yöpuulle menosta ja aamiaisesta olen samaa mieltä. Minulle 6 munaa kinkku kanssa. Kiitos näin ennen matkaa ja paistettuna, ei upotettuna. Ja varokaakin tekkomasta keltuaisia. Kun koko muu joukko oli tilannut aamiaisen yhtä komentelevaan sävyyn, mikä suuresti harmitti Bilboa, kaikki nousivat pystyyn. Hobbitin oli löydettävä kaikille yösiä. Kaikki vierasuoneet olivat pian tupaten täynnä. Ja hän sijaisi vuoteita tuoleille ja sohville ennen kuin hän oli saanut kaikki sijoitetuksi. Ja sitten hän meni omaan pikkuvuoteeseensa väsyneenä, eikä kaiken puolin tyytyväisenä. Yhden asian hän päätti, että hän ei vaivautuisi heräämään aikaisin valmistamaan aamiaista kaiken maailman kääpiöille. Tukin puuti oli haitumaan päin, ja hän epäili suuresti lähtisikään millekään matkalle seuraavana päivänä.